Hei, Setti! Olisiko tällainen kiva? Ota se nyt vaan, kun se siinä kerran on. Reitti selvä. Mennään tuonne keittiöön. Tää kauppa on taskaa. Hei, hei. Ai, ai. Näähän on. Sohvia. Kyllähän se. No. En minä tiedä. Tässä olisi tämmönen tyyny. Ja hinta on... 3,20. Ja suunnittelussa näkyy... Ossin kyrpä. Ja vielä tänjän reikä. Ties vaikka nää olis uniikkia. Ymmärrätköhän sä itekään? Ken lurittaa persuksiin tommoset olutta. Mä en ainakaan. En mä huolista. Ulla. Vaikka maksettais. Pitäisän sun syödä kurmea. Hyvä. Kiisseliä. Uskon nyt, minä en anna sulle takaa karvapersuksiin. Miten tämmöisessä edes... Eestä ottaa? Enkä mä ymmärrä, miksi sun pitäis hankkia tällaisia yli... Taskasia. Pentele! Näiden pitäis viestiä hienostuneesta... Takalistosta. Ja... Vessassa oli täyttä. Mun mielestä nää viestii pelkkää hömpämpö. Kenen sä oikein yrität tehdä... Kondoomia. Vieraisiin. Ai Helenaa ja minua. Ilman tämmösiä hökötyksiä. Mun mielestä niin hienoon asuntoon pitää saada myös... Seksivalistusta. Mitä jos sä hankisit vaan sellaisia tavaroita, joista Seppo tykkää? Nyt pannu sisään, jäin sitten kiinni tai ei. Katos tota. Ootko nehän on ikinen uunia? Vai mikähän tää on? No ei. Älä nyt koske! Oletteko kakkaustuksilla? Tietääkseni. Ihmeteltiin vaan, että miten tommosessa siskon makkaroilla... Kahvia! Nämä takat ovat ihan puhtaasti sisustus. Vittu! Tuohon on pelkkää syrjintää. Kyllä tuo hinta on. Niin alullisi oleva uunimakkarat. Siinä tapauksessa pyydän teitä siirtymään edullisempaan liikkeeseen. Ai. Säkö luulet, että meillä ei ole... Lamborghinia. Pistäs kuule toi makkaraspaketti. 30 €. No, eikö sana kuulu vai eikö se toimi? Mä ostan tuoli. Ja sitten mä ostan vielä ton sohvan. Eiköhän lähetä vaan pois. Ja sitten mä ostan vielä turve, kuorma ja piivi. Paska. Mutta tota mä en osta. Siis puukotti mua. Sinne meni. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Huonekaluja nämä pojat lähti ostamaan ja kylpä. Seisoo. Kaupan seinä. No ei niitä härveleitä meinannu. Pullo. Yks tunnistaa. Näytettiin sille kuppavalle myyjälle. Isoäidin tissi. Väärin päin. Tuli vähän kalliiksekin. Mehumaija. Mutta sen myyjän ilmeisesti oli joka sentin arvonen. Kun mä tempasin... Helvetin sen lempikeksejä! ...esille, niin sen silmät meinas pudota joo, pois... Joo, lopeta nyt toi kokkaaminen. Tuletko sinä leipomaan? Sämpylä, juusto, pizzataskaa. Elsan rahojan vehtaamaan. En tietenkään, ja hyvällä onnella mä saan... Pullaa... Kukkaroa. Tuskin saat, jos tuohon malliin jatkat homoomista. Hei! Terve! Mä oon oppinut jo käsittelemään mun... Tokkopa osaat. Muistellaas vähän sun aiempia... Taska-asioitas. Taska. Sit Roome on olut. Pulloon. Mä oon oppinut virheistäni ja... Roome on kaljan. Velat, ne on maksettu. No, ei se siltä näyttänyt. Mitä Elsakaan olisi mahtanut sanoa, kun olisi nähnyt, kun sä taskasit rahoja persuksiin. Siitä on myynti-ilmoitus netissä. No Elsakin olisi näpäyttänyt sitä myyjää. No olisi ehkä näpäyttänyt kondoomia. Mutta ei se sille olisi ruvinnut pulla syytämään. On toki tapa kunnioittaa toisen... Kiivaa. Kas niin. Paska. Kyllä kovan kuumeen jälkeen kannattaisi olla muutama päivä. Kuussa! 200 astetta. Uunituoretta. Ismoa. Et tietenkään ole kylmä. Avaa persuksi. No okei, ne seinät on ruokaa. Mut ei se vielä riitä. Me tarvitaan ehdottomasti pinaattikeittoa. Ja se tiskikin, se on ihan ihana. Vittu, Pirkko. Ja tuotevalikoimaa, sitä pitää huolentaa. Kovasti. Miks et sä sanon vaikka mitä? Ismo, oot sä... Pussi. Sä et nyt näytä kovinkaan... Ismota. Ei. Herkkua. Mä oon... Jäätelöä. Oot sä muistanut tyydyttämään itseä? Vaikka se on vissiin vähän vaikeeta ton kipsin kanssa. Mertoja. Elas, siinä on kipsi kun mua. Mä laitoin perunan. Mitä sä nyt sanot? Takalukkoa. Mä ei mulla ole kivääriäkään. Ei mitään, sairas. Terve. Ismo, mikä sulla on? Ei mä tiedä. Eilen illalla. Appelsiini. Peliterapia. Siis sä et oo kyllä nyt ihan kunnossa. Rahkapuolia ja nää on vielä ihan lämmin. Uunisuoretta, alkulämmittelyä. Sattuu näin. Mäntyluoto.
Kerro poliisille. Töihin. Ai. Persika. Heidi Aaltonen tässä. Panna sänkyyn. Mä tarvitsen poliiseja. Pihlajakatu 23B ja heti. Täällä on nyt mies. Pahoinpidellyt mun ruokaa. Sattuu. Missä? Mä en kyllä selviin. Keskiviikkona. Ei. Siis kuoleeks Isma? Mihin? Mä oon raskaana. No mistä sä sen tiedät? Ihaha. Asiakas. Ovat nyt, älä anna niitten viedä. Tania supermarkettiin. Mullari. Takalistoon. Mä oon lyönyt tätä kermaa Tanian välissä. Sä et purva ja mua laita pois. Tää on mun koti. Mitä Ismalla on? Ihanaa. No en mä tiedä, se meni yhtäkkiä vaan ihan... Rypäme. Hyvin toimittu. Ismo on vastaillut leikkauksessa. Voiko nää olla jotain kuppiraatioita? Asia selviä. Turvakodissa. Perkele! Saisinkos minä verta? Siis mulla on näin loistava ja briljantti idea tänne kaupan mainoskikaksi. Ismo! Se Tajan! Tulit. Pöksyy. Sulla täytyy olla karvanen. Otsaa satoa. Ja ihan turhaa. Teillä on ruokaa jääkaapissa. Ihanaa. On tulehtunut. No voi. Perkele. Ihaha. Tulehduksen on luultavasti aiheuttanut leikkaushaavaan päässyt kuppi. Mä sanoin, että ehkä sen tappo melkein. No miten se tulehdus saadaan sieltä pois? Haavasta on jo otettu AIDS viljely, jotta voidaan nyt mahdollisimman nopeasti löytää oikea virheen. Laki Nikkisen passi. Nyt vain odotatte tässä kovasti. Hoitaja vie teidät kohta. Auki oli saarissa. Ne avasin takalista uudestaan. Ja hyvää tulloa. Arvasin, että niistä Elsa Raosta ei ole mitään muuta mulle kuin iloa. No mitä nyt tähän liittyy? 30 €. Puukotti mua ilmaiseksi. Se. Ne ei multa pulla. Nyt lopetat elämää. Seppo. Ai josta? Jäätelöä. Mä haluan tehdä kermaiset paskat. Pöksyy. Suoraan laitelalla. Se. Aina. Ai. Pleasure.